Mä olen Ville Koskinen, suutari täältä Tampereelta. Kotoisin oikeastaan Hauho Hämeenlinna akselilta. Ja valmistuin vuonna 2021 suutariksi. Sen jälkeen tehnyt lähinnä muilla töitä. Et sitten 23 syksyllä niin perustin oman firman tänne Kalkkuun. Tilanne tuli vähän äkkiä, mutta saatiin järjestyyn kunnolla. Et laitteet mulla oli omasta takaa ja opiskeluaikanakin, vaikka korona oli, niin mä hommasin kotiin laitteita ja sillä sitten sain nää niin kun opiskelunkin rullaan kunnolla. Et korjaava suutari mä olen pääasiassa, valmistuspuolikin onnistuu. Nahkatöitä totta kai suutarin tekee, kenkiä korjaa, mutta sen lisäksi olen saanut myös ompelupuolen koulutusta ihan kangastöissä. Eli takkien korjaus onnistuu myös kangastakeissa, vetoketjujen vaihdot. Välillä nahkatöihin liittyy puuhommat, niin nekin onnistuu. Ja niistä on kokemusta aika hyvin. Asiakkaana mulla on ihan tavalliset ihmiset, ylipäänsä kuka tahansa kävelee, käyttää vaatteita. Hyvin paljon on vanhempia ihmisiä, jotka tykkää höpötelläkin ja siitäkin on kuitenkin kokemusta 25 vuotta suurin piirtein ylipäänsä asiakaspalvelutyöstä. Ja paljon käydään kysyyn, että mitä mä teen. Mä pyrin siihen, että mä en koskaan joudu vastaan, että tohon mä en pysty tekemään mitään. Että rehellisesti mä sanon, kannattaako tehdä vai kannattaako heittää sitten roskiin. Mutta melkein työ kuin työ, niin mä pyrin siihen, että mä pystyn sen tekemään.